Joo, potkut tuli Ensestä. Mitä tapahtuu seuraavaksi, niin ehkä se selvii tämän videon aikana. Mä oon tehnyt viimeiset vuodet töitä Ensellä, joka on suomalainen e-sports-organisaatio. Ja vaikka mä tiesin, ettei mikään työ jatku ikuisesti, niin vuosien aikana siitä tuli aika iso osa omaa identiteettiä. Siksi tällainen muutos tuntuu väkisinkin jonkinlaiselta kriisiltä. Siitäkin huolimatta, että osasin jossain määrin odottaa tällaisia uutisia. Nyt mä oon täällä Lappalan vesillä ja ajattelin teille hieman kertoa mun tarinasta, koska musta tuntuu, että kun tällaisen kalastuskanavan aloittaa, niin on ihan rehtiä kertoa, että mistä sit on tähän pisteeseen päädytty. Mä oon ollut lähes 10 vuotta e-sportsin parissa duunissa. Ennen Enseä mä olin pari vuotta tuolla Lontoossa vedonlyöntifirmalle tekee markkinointimatskuja ja sieltä sitten Enselle vuonna 2019 ja se tarina tuli päätökseen tossa ihan muutama päivä sitten. Kävi aika huvittava juttu tossa, kun tähän rantaa tulin ja huomasin tosta kalliolta, että tuossa on joku tyyppi kiikaroimassa lintuja ja hetken siinä juteltiin ja sitten kävin miettimään, että onpas tutun näköinen tyyppi, että mistä mä ton oikein tunnen. Kunnes huomasin kaverilla repun, joka on siis minun vanha reppu. Tää reppu on kulkenut mulla tuolla reissuissa maailmalla Ensen mukana ja tyyppi, joka sen osti multa, niin hän oli tossa kiikaroimassa lintuja, että kai tässä jonkunlainen ympyrä sitten sulkeutui. Aika hassu sattuma. Onko tällä jotain syvempää tarkoitusta tai merkitystä? Tuskin, mutta että ehkä se oli sellainen signaali, että nyt tämä video on ainakin tehtävä tänään tässä paikassa. Mähän tulin tänne siis kalastaa samalla. Mä en tiedä näkyykö se tuossa taustalla, mutta mulla on tollanen täkysetti, johon mun tarvisi nyt saada joku pikkukala tuolta. Mielellään särki, ahvenkin käy tai joku salakka, mutta kokeillaan. Mun työ oli enemmän kuin vaan työtä. Ensin se oli luottamuksen rakentamista CS-joukkueen kanssa. Ja aika nopeasti lähes koko elämä alkoi pyöriä työn ympärillä. Me kierrettiin joukkueen kanssa ympäri maailmaa, kunnes korona muutti käytännössä koko pelin hengen. Hei, nyt mulla olisi kala täällä muuten. Jes! Tää on täykky. Tää oli tärkeä. Nyt me saadaan toi täky pyytämään. Tässä on siis tällainen liukukoho, kolmihaarakoukku. Siihen tulee nyt toi kala kiinni, minkä mä tuosta äsken sain. Kun ei tosiaan mitään telinettä on, niin laitoin reppuun vasten tohosen. Toi vipu kun on ylhäällä, niin tää antaa vapaasti siimaa. Mun työ oli niinku reissata maailmalla CS-jengin kanssa ja tehdä niistä sitten tällaista behind the scenes -tyyppistä materiaalia. Ensin BTS, jos haluaa käydä kattelemaan tuolta, niin sillä löytyy. Totta kai siihen liittyy paljon muutakin siihen työhön, että valokuvia otin ja myös sitten noille yhteistyökumppaneille erilaisia sisältöjä tuli väännettyä. Ensellä oli toimintaa myös muissakin peleissä ja oli sisällöntuottajaa ja kaikenlaista mukana, niin kyllähän siihen 7 vuoteen mahtui vaikka ja mitä. Mä oon aina ajatellut olevani aika tavallinen pienen paikkakunnan kasvatti. Mutta työ vei mut lopulta paikkoihin, joista en olisi joskus osannut edes haaveilla. Aikoinaan kun siellä Lontoossa olin ja tehtiin Nipin kanssa paljon yhteistyötä. Tehtiin tällainen yhteistuotanto West Hamin kanssa ja tälleen suhteellisen kovana Manu-fanina niihin aikoihin toi Chicharito pelasi jo West Hamissa, niin pääsin tekemään tuotantoa, missä oli Chicharito ja se oli tuo Mihail Antonio. Nipin pelaajat opetti niitä pelaa CS. Se on kyllä niinku uran sellaisia siisteimpiä juttuja, koska kova futismies, se yhdistettynä vielä tuohon CS, niin oli kyllä hyvä setti. Tää löytyy edelleen tubesta. Toki ensin ehti nähdä noita monenlaisia CS-jengejä. Mun tarina ensin itse asiassa alkoi niin, että ennen kuin mä aloitin työt, niin pidettiin palaverit ton Leppäsen Joonan kanssa. Natuna tunnettu myös ehkä jopa paremmin, niin hän sitten kertoi, että
joukkueesta tulee vaihtua yksi pelaaja. No, kaikki tietää, mitkä potkut ne oli ja niistähän sitten jauhettiinkin vaikka kuinka pitkään. Ja näihin mun potkuihin ei liity oikeasti minkäänlaista dramatiikkaa, että ne oli ihan taloudellisista syistä ja sillä selvä. Toki toi kansainvälisen joukkueen nousu sitten siinä vähän myöhemmin, niin sit oli kyllä upea seurata siinä vieressä. Joukkuehan oli ehkä sellainen, miltä kukaan ei niin suuria ehkä odottanut, mutta olisiko sitten lopulta noussut maailman toiseksi parhaaksi jengiksi. Että se oli jo hieno, tosi hieno jengi se. Niin, tuohon osu totta kai sitten ne suht aggressiiviset laajennusprojektitkin, että oli Overwatch-joukkuetta ja Rainbow Sixia ja mitä kaikkea. Työntekijöitä tuli paljon lisää ja rauta oli kuumaa ja firma silloin luonnollisesti takoo sitä rautaa. Se on ihan normaalia toimintaa. Oliko sitten liian aggressiivista? En tiedä. Se ei ollut minun työ sitä pohtia ja en tiedä, onko se tälläkään hetkellä. Totta kai sitä aina miettii, että mikä tähän tilanteeseen on johtanut, että omatkin työt loppu, niin syitä voi olla monia. Yhtäkkiä mulla olikin enemmän aikaa kuin vuosiin. Ja ehkä just siksi huomasin palaavani takaisin omille juurille. Kalastus on ollut osa mun elämää käytännössä ihan lapsuudesta asti. Kyllähän mulle kalastus on tullut verenperintönä. Siitä ei ole mitään kysymystäkään, että mun isä oli kova kalastaja. Mun äiti käy edelleen kalassa tosi paljon, monta kertaa viikossa. Niin kyllähän se sieltä on tullut. On mulla ollut niin vuosikausi, että mä oon kalastanut ollenkaan. Mutta aina sitä vaan palaa tähän hommaan. Sehän tässä kalastamisessa on kivaa, kun voi tehdä niin monella tavalla. Pilkkimiehiähän mä oon ollut enemmän kuin avovesimiehiä, jos näin voi sanoa. Mutta että musta tuntuu, että tässä on sellainen jonkunlainen siirtymä nyt tapahtuu, että musta on ehkä kuitenkin tullut enemmän avovesi-ihminen. Mut eipä sitä nyt tarvitse valita. Sitä voi olla vaikka molempia halutessaan. Ei mikään kalastusmuoto poissulje toista, että niin mä haluaisin ehkä ajatella. Kameran ottaminen mukaan kalareissulle alkoi tuntua luonnolliselta. Mulla ei oikeastaan ollut mitään suurta suunnitelmaa, vaan ehkä sen takia, että työn jälkeen jäi vähän sellainen outo, tyhjä tila. Sitten jos miettii niinkin kauas kuin johonkin lapsuuteen ja teinivuosiin, niin sitähän tuli katseltua kaiken maailman Jackassia ja Extreme Dudesoneit ja kaikkea tällaista. Niillä on ollut varmaan todella iso vaikutus. Tuli itse kuvattua, muistaakseni jollain sellaisella digipokkarilla minareilla laskettu mäkiä alas ja niitä kuvattu. Mutta joo, jos nyt summaa, että miksi kalastusvideoita nyt, niin ehkä on jonkunlainen tarve ollut aina tehdä jotain sisältöä. Että se lähtenyt sieltä jostain ihan teinivuosista lähtien, vaikkakin mä yleensä viihdyn enemmän tuolla kameran toisella puolella. Kokeillaan nyt välillä tällaistakin. Olen mä tätäkin joskus tehnyt. Muun muassa mun opinnäytetyön olen tehnyt kameran eessä. Nekin on kyllä hyviä muistoja. Nekin tubesta löytyy edelleen. Totuus on myös se, että mulla ei ole tällä hetkellä mitään täysin selkeää seuraavaa askelta. Työt loppu ja nyt pitäisi tavallaan keksiä uudestaan, mitä mä oikeasti haluan tehdä. No moni tässä vaiheessa varmaan odottaa sitä, että mitä seuraavaksi. No mä voin sanoa, että ei mulla mitään työtä tästä toistaiseksi ole tiedossa, että yhden e-sports-organisaation kanssa tossa neuvottelin, mutta se olisi vaatinut muuttoa ulkomaille ja en mä halua muuttaa ulkomaille. Mä oon sen nähnyt, mä viihdyn Suomessa tosi hyvin. Toki jos olisi valmiina muuttaa ulkomaille, niin sitten varmaan ne työllistymismahiksetkin olisi aika eri luokkaa, mutta minä etsin nyt töitä Suomesta ja tämä video nyt ehkä toimii jonkunlaisen työnhakuvideonakin sitten samalla. Että olen jonkun verran pyöritellyt sitä mielessä, että kyllä joku sellainen 8-4 työkin voisi tuntua ihan kivalta kaikkien näiden vuosien jälkeen. Että e-sports-ala ja varmaan luova ala noin muutenkin, niin jonkunlainen valmius yleensä pitää olla, että jos jotain yhtäkkistä tapahtuukin. Saattaisi olla ihan virkistävääkin tehdä työtä, mitä ei tarvitse ottaa kotiin työpäivän jälkeen. Että niin kuin työt olisi työnä ja sitten vapaa-aika vapaa-aikana. Että se ajatus on aika houkutteleva, mutta on sitten samaan aikaan avoin kaikenlaisille
tarjouksille ja mahdollisuuksille. Ehkä tämä video oli myös tapa yrittää jäsentää tätä kaikkea itselle. Ja ehkä samalla muistutus siitä, ettei kaikkea tarvitse tietää aina valmiiksi. Mutta jos katsoit tänne asti, niin kiitos. Mikalle ja Joonalle iso kiitos. Iso kiitos siitä, että sai mahiksen. Mä en ollut silloin ainakaan Suomessa hirveän meritoitunut tekijä, etenkään e-sportsissa. Totta kai mulla oli se kokemus sieltä Lontoosta, että sielläkin jo työskentelin suht isojen CS-pelaajien kanssa, kun vaan niin kuin pystyy. Että niistäkin ajoista jäi tosi hienoja muistoja. Muun muassa voin sanoa, että ystävystyy Getrightin kanssa, joka on ollut sitten taas mun suosikkipelaaja. Kun on CS seurannut ennen kuin alalle työllistynyt, niin hulluja asioita sitä voi tapahtua, niin kun vaan rohkeasti yrittää. No nyt tästä alkaa tulee tällaista inspirational settiä, niin ei mennä sen syvemmälle siihen. Mutta totta kai kiitokset ensin muille työntekijöille, kaikki kontsapuolen tyypit, niin en ala tässä nyt teitä erikseen luettelee. Tiedätte kyllä, ketä ootte, niin paljon tehtiin juttuja yhdessä. Ja toivotaan, että ensin kelkka kääntyy. Ikävää, että tässä nyt kävi näin, mutta että aikansa kutakin ja tykkään kyllä tuosta lähestymistavasta, että lähdetään suomalaista CS:ää viemään taas eteenpäin. Että yhtään en halua tietenkään vähätellä niin kuin meidän KV-linareita, mitä meillä oli. Että toivottavasti Suomen pelaajapuulista löytyy ne oikeat palaset, millä sitä lähtee sitten viemään eteenpäin. Muistahan tilailla kanava. Tänne ainakin sitä shorttisisältöä tulee. Todennäköisesti myös jotain pidempiä videoita, mutta kyllä se niinku painottuu siihen shorttimatskuun. Ja sitten totta kai mun TikTok-tilit tumpa.media ja Instagram-tilit tumpa.mp4. Tosi johdonmukaisia, kun tää on Tumpa Outdoors. Ehkä mä yhtenäistän noi tilit, mutta silloin kun tein noin, niin halusin vaan äkkiä saada tehtyä. Laittakaa kysymyksiä, jos on jotain kysyttävää. Mä pyrin niihin kaikkiin vastailemaan. Ja tosiaan tilatkaa ja peukunkin voi jättää, jos tykkäs. Älkää jättäkö, jos ette tykännyt. Ei muuta kuin seuraavaa kertaa. Adios.